This video has been made possible by RSH E-Sport Company. Check more about it in the description below. 3, 2, 1, go! Kolme, kaksi, yksi, aja, suoraan, 100, oikein tiukka, älä, jatkuu, oikein 3, 80. Vasen 2, 60, vasen 4, pitkä, 180, oikein 4, sumppu, oikein tiukka, vasen 4, oikein 3. Vasen 4. Heti. Vasen 5. Oikein 5. Oikein 5. Sisältä. Vasen 4. Vasen 3. Sumppu. Vasen laita. Vasen 3. Vasen 4. Sisältä. Vasen 3. Sisältä. Oikein tiukka. Sumppu. 40. Vasen 6. Oikee 4, vasen 3, heti, vasen 4, pitkä, 120. Vasen 3, sumppu, vasen 5, oikee 3, sisältä, 100. Vasen 4, pitkä. Oikee 5, vasen 2, sumppu, 70. Oikee 2. Maali.